Limmot, Attami limmot, no milimmat, no milimmat, aisa.
Ja sitten käy tällainen lipeä vuoto siellä. No, pitäisi tietenkin... Muistaa juoda muutakin kuin hanaluita, mutta puheen aiheen olivat kuitenkin vieressä. Oli eräs erittäin viehättävä leidi, joka myöhemmin osoittautui valtakunnan ensimmäiseksi naiseksi. Minä kysyin häntä, tiedätkö sinä kuule montako jousisoitinta niin sanottu jousisoitin perheeseen kuuluu? No, hän ei lainkaan aikaillut tämän kertomisessa, vaan hän kertoi, niin kuule Tommi, jousisoitin perheeseen kuuluu neljä soitinta. Jousisoitin perheeseen kuuluu neljä soitinta. Tämä tieto saattaa minun pelasta lentopinhoilla, kun ei korkeudu, huonekalut mataloituu. Saman aikaan tasaisesti pölypussi täyttyy vastaan painoisestani. Pölypussi täyttyy, ymmärrän miten tahdon. Joskus teimme säähavaintoja. Monena aamuna oli pakkini sekas, että mitä todellakaan kiinnostaa ensimmäiseksi jotain ruutuvihko ottaa esiin, jossa on tylpällä lyijykönä kirjoitettu säähavaintoja.